Moikka moi, mä oon Jarkko Anttila, 44-vuotias. 4. kautta kuntapolitiikassa ja nyt sinulla on mahdollista antaa äänesi ja mahdollistaa minulle 5. kausi. Minulle elinvoima on muutakin kuin IoT-kampus. Kunnan vetovoimaan ja tehtävään kuuluu tarjota turvallinen arki, harrastusmahdollisuudet ja tilaa, aikaa ja paikkoja kokea. Oli kyseessä sitten itselleni tärkeä avantouinti, taikka lasten ja nuorten urheiluharrastus. Vuosien varrella olen ollut mukana tuomassa lukuisia kulttuurielämyksiä salolaisille, muun muassa konserttien ja muraalitaiteen, rahoituksen ja toteutuksen kautta. Ymmärrän siis hyvin kulttuurin merkityksen meidän hyvinvoinnillemme. Kaupungin tulee myös mahdollistaa uuden yritystoiminnan syntyä. Esimerkiksi tuleva Vuohensaaren leirintäalueen kilpailutus on mielestäni yksi tärkeä askel, jotta alueen matkailu elävöityy ja paikalliset pääsevät nauttimaan siitä entistä enemmän. Salo tarvitsee edelleen myös markkinointia ja myyntiä, ja siihen tarvitaan tekijöitä. Sinulla on siis mahdollisuus äänestää numero 85 valtuustoa.